kuunnellaan toisiamme. Kuka ei katso taulua. Tässä konsertissa, että jengi keskustelisi toistensa kanssa imailisi Finlandia kauan. Eikä kuuntelisi olekaan sitä musiikkia. Ei voi hyväksyä. Katellaan me tauluja. Lööps. Kiertää. Usko tähän neljöön ja suora kulma. Siinä on nyt se, niin kuin se taide. Siellä on jotain öljyväriä pinnalla ja muotoja. Ettei se voisi olla esimerkiksi tässä. Taidetta kiinnostavampaa, esimerkiksi oma peukalo ja etusormi. Niin. Erkki, vaikka mitä tapahtuisi, niin kuvaa sinä poika vaan. Mä luulen, että me kuolemme tänne. Erkki. Että minä rakastin teitä, kaikki hyvät katsolijani. Mennään kotiin.